oikein nautinnollista torstai-iltapäivää. 7.5. ja olen aika fiiliksissä. Olen monen vuoden jälkeen istun täällä Valkeakoskella Kerhomajan kuntosalilla keskuksessa. Mikä tämä virallisesti nykyään on? Tämä on Valkeakosken liikuntapiste. No, tämä on Valkeakosken liikuntapiste, mutta mulle tämä on Kerhomaja. Tämä on Kerhomaja. Kerhiskymi, kyllä. Ja tosiaan mä oon täällä reenannut 90-luvun. Olisiko vain 96-97 tosi säännöllisesti. Me käytiin täällä aina iltaisin reenaamassa. Ja mä oon itse asiassa tuolla yläkerrassa ensimmäisen kerran elämässäni nostanut 200 kiloa penkistä silloin. Kuinka vanha Niilo oli silloin? Mikä vuosi oli? 97-96. Niilo oli 2 vuonna. Niilo ei silloin muuta kuin leikkinyt omalla paskallaan vielä. Mutta onko sä ikinä saanut vielä 200 kiloa penkistä? Oon mä saanut kanssa. No niin. Se mä oon nostanut ensimmäisen kerran 200 kuule 2013. No niin on, siitäkin jo aikaa. No siitä on aikaa. Sä olit siellä jossain teiniässä. 17. No niin. Mut joo, tää on mulle semmonen paikka. Paljon sulla eri oli ikään kuin sä olit 200? Se meni sillä lailla, että siinä oli, mä sain 70-80 kiloa penkistä ja puolitoista vuotta siitä mä sain 200. Oikeesti? Joo, mutta oli mä vanhempi kuin sä. Jumalauta. Sä olit 17-vuotiaana vahvempi kuin minä. Yes. Mutta siitä lähtien yli 20 vuotta mä oon sen 200 kiloa joka vuosi saanut. Niin aina, anytime. Sulla on vähän vielä vuosia tehdä se. Oh, täytyy. Tosin on sulla aikaakin tehdä se vielä. Mut joo, tää on tosiaan semmonen paikka, mistä on tosi hienot lämpimät muistot. Ja täällä on hikoiltu ja niitä ensimmäisiä kunnon reenejä, tai oli jo silloin reenattu, totta kai jo pidemmän aikaa, mutta tästä on tosi hienot muistot tästä Kerhiksen salista ja hieno olla täällä taas pitkästä aikaa. Miksi me täällä ollaan? On yksinkertaisesti siitä syystä, että Niilo tuossa alkuviikosta tuli käymään tuolla meidän All Outin päämajassa Tampereella ja keskusteltiin siinä, että nyt pitää saada reenit, ravinnot kuntoon, kun mies haluaa olla vahva, mies haluaa olla lihaksikas, mies haluaa lyödä kovaa. Mies haluaa kaikkea, sitä paljon. Niin, että häntä ei myös osuisi hirveän lujaa. Mutta kuitenkin on tosi niin kuin, tavallaan haastava, kun panostaa nyrkkeilyyn kovaa, mutta sitten kumminkin halutaan pitää ne voimatasot ja että saadaan homma tukemaan. Nyt me lähdetään tekemään sitä. Ehdottomasti me säilytetään siellä. Se, että se maksimivoima säilyy, koska ei sitä nyt haittaakaan ole. Ei. Totta kai siten, että mies ei hidastu hirveästi, vaikka varaa tietysti. Olisi. Ja tänään tullaan vähän esimakua siitä, mitä se on. Yksinkertaisesti niillä lähtee 25.5. alkavaan Process-valmennukseen mukaan. Ja kun tämä päätös tehtiin, niin totta kai yhteistuumi haluttiin, että päästään mahdollisimman nopeasti starttaamaan siihen alkuun, niin me ei odoteta sitä täysin siihen asti, kun se itse valmennus alkaa, vaan tässä jo otetaan vähän esileikinomaisesti treenejä, ruokavalio laitetaan kuntoon, mutta tänään me tehdään, Niilo treenaa siellä Processissa olevan tämmöisen Power BB-treenin ja katsotaan, että se homma toimii. Mä halusin itse tulla nimenomaan paikan päälle ja vähän potkia perseille ja katsoa, vaikka mä tiedän, että on pitkä tausta reeniä ja osaa varmasti hommansa, on totta kai tulokset kertoo sen, mutta aina voi vähän parantaa ja jos ei muuta, niin sopivasti pystyy vittuileen siinä. Ja
Mutta se pointti on tässä se, että saadaan homma liikkeelle ja saadaan pieni hiki ukolle pintaan. Kyllä. Lähdetäänkö survoon? Lähdetään survoon. Okei. Okay. Eli ensimmäisenä liikkeenä on tänään vapaa kyykky, takakyykky. Ja nyt tässä Power BB-metodissa on se idea, että Niilo lämmittelee niin ylös kuin tarpeen. Tavoite on ensimmäisessä sarjassa tehdä noin 16. Jos se menee vähän, se menee siitä yli, niin tavallaan paino on liian kevyt. Mutta nyt kun me tehdään tämä ekaa kertaa, niin se on tietysti vähän haastava valita sitä. Tämä sama ideologia sitten prosessissa etenee, niin se vastus löytyy helpommin. Mutta tänään tosiaan ensimmäisen sarjan tavoite olisi saada haarukassa 5-17. Se sarja viedään feilureen, sen jälkeen huilataan hiukan aikaa. Ja samalla vastuksella taas jatketaan sitä tekemistä. Ja se idea on siinä, että meidän olisi tänään tarkoitus kolmella sarjalla saada kasaan 12 toistoa. Ja kun me saadaan se 12 toistoa täyteen, niin seuraavaan vastaavaan treeniin voidaan lisätä vastusta 50%. Jos me ei saada, niin sitten me ensi viikolla yritetään tällä vastuksella saada se kasaan. Eli tehdään tämä progressio hieman eri tavalla. Mutta progressio kumminkin. No äkkiseltä kun katsoo, niin varmasti riittää. Ja puuskutuksesta päätellen 60 kiloa tangossa ja puuskuttaa. Niin tosiaan me tehdään, tämä nyt on ensimmäistä kertaa, niin tämä on hieman haastava löytää se ihanteellinen paino, mutta ideaan päästään käsiksi hyvin ja sitten jatkossa Niilo pystyy tästä niin kuin tärjen jälkeen löytää sen vastuksen helpommin, niin kuin käy myös sitten itse valmennuksessa kaikille, jotka mukaan lähtee. Mä lautan, sulla on paikka kipeänä huomioon. Onks noin? Lämmittelet ja meidän robotti on ekassa saarassa tiukka kutonen. Joo. Älä millään raudalla mene yli kutosen. Ei millään yli. Koska se on ihan turha vatkata jollakin tangolla esimerkiksi. Mitä vittua sitä hyötyä? Ei mitään. Et tekee vaikka tangolla niitä kutosia useamman ja sitten lähtee nousemaan kutosilla ylös. Kyllä. Koska sä voit nousta sinne, kumminkin sinne tulee tankoon ok raudat. Niin sulla varaa nousta sinne, jos tuntuu, ettei lämpiä. Homma selvä. Niin kuin ylipäätänsä kaikessa, kun se reenaa. Ihan turha. Jos tavoite on, jos 200 on maksimi vaikka esimerkiksi, kuviteltais näin, että sä haet sitä. Ei ole mitään järkeä millään tangolla pumpata, saatana 30 toistoa. Teet sen muutaman toiston, lämmittelee muuten, kyllä se lämpiä siinä matkalla. Lämpiä todella. Mutta lämmittely ei saa olla vittu väsyttämistä. Ei saakaan, totta kai työt saa jättää poveria. Niin. Siinä vaiheessa, kun ekan kerran hierastaan se tanko sinne selkään ja lähdetään tekemään töitä, niin sit pitää olla tankki täynnä vielä. Kyllä, todella. Se on se ensimmäinen sarja, minkä sä tänään teet. Sano. Sen jälkeen sun tankki ei ole enää täynnä. Kyllä. Se on se kerta. Sen jälkeen se muuttuu helvetisti haastavemmaksi seuraava sarja. Joo. Se on tässä, nyt mitä me lähdetään toteuttamaan tää, niin se on se ideakin siinä. Joo. Et se, että jos sä teet eka tiukan kutosen, jos sä teet seuraavaksi tiukan kutosen muutaman minuutin päästä, niin sähän oot tehnyt ihan päin vittua sinne ekan sarjaan. Silloin on jätetty täysin. Niin. Syy miksi mä halusin lähteä tähän valmennukseen oli juurikin se, että mä urheilen nyt kovaa, haluan ottaa nyrkkeilymatsin ja treenit on ollut sillain kunnossa, että nyrkkeilyyn mä oon panostanut 100%, mutta se, että joka osa-alue olisi kunnossa, safkaaminen ja punttitreeni siihen nyrkkeilyohelle, niin vaan silloin kun kaikki osa-alueet on paikallaan, niin voi olla paras versio itsestään ja siksi mä otin tämän valmennuksen ja lähden sitä toteuttaa nyt. Ja helppo laittaa 2-5. Kyllä on todellakin. Ne kuvaaja Tomihan tekee aina niin. Se laittaa aina 5 ja 10 ja tankoa. Ja mielessään muuttaa, että ne on 2-5. Ja jopa uskoo siihen, että ne on 2-5.
Sen takia Tomi penkkaa tälläkin hetkellä yli 100 kiloa. Kyllä. Se kehuu, että se otti satasella. Otitko sä kakkosen? Ykkösen. Siihen ykköseen. Mutta me haetaan prokkista. Eli progressio. Ensi kerralla Tomi ottaa kakkosen. Mä oon viimeksi nähnyt, kun Tomi treenaa. Koska? Aan muista. 17. Ateena. Joo, Ateenassa oltiin mun ja rakkaan vaimoni häissä. Niin Tomi tuli mukaan reenaan ja se oikeasti reenasi. Ja sillä kertaa jopa niin, että muut lopetti jo reenin, niin Tomi pumppasi edelleen, koska se varmaan se tunne oli niin erikoinen, kun se sai vähän sitä tuntumaa sinne lihakseen. Ja nyt heti perään 2020 Tomi on tehnyt penkistä ykkösen ja 100 kiloa. Kyllä. Kakkosta ei uskaltanut koittaa. Ei. Ei vittu, tuli aika aloittaa valmennus. Hei. Vielä on. Ei vittu. Mahtu vielä. No niin, tarkistin vaan. Tätä ei montaa tehdä. Hyvä. Tätä vielä, että mä tiin. Saatana se väsyy, jos se tekee pidempiä. Ja yksi syy siihen vielä tähän valmennukseen liittyen, mitä mä niin kun mä tiedän, mä oon nähnyt tämän treenihomman jo, ja tämä progressio ja tämä treenityyli, mitä me ruvetaan tekemään, on niin kuin semmonen, mitä mä oon joskus saman tyylisesti tehnyt silloin, kun mä olin itse niin sanotusti vahvimmassa ja parhaimmassa kunnossa. Ja mä tiedän, että se toimii mun kohdalla. Mä tarvin vaan siihen valmentajan perseelle potkia, että mä pystyn noudattaa sitä. Mut tyyli, mitä tehdään, on tuttu mulle, ja sillä mä kehityin, ja siksi mä lähdin siihen. Aha, alkaa olen tosi kyseessä, niin olet tää lenkkari nauha kiinni. Vai kiristikö oikein? Kiristi. Jumalauta. Nyt rupeaa tapahtumaan. Sulla on tämmöset juoksulenkkarit jalassa. No, ihan hyvä oikein, kyllä. Kova pohja. Sopivasti koroketta, että vähän nokittaa. Että ei tule liian helpoksi. Se on hyvä, että siellä on vähän koroketta. Niin, niin kyllä. Be ready. Kunnolla keskustelua vaan siihen, eikä... Nyt se idea on tässä se, että tästä se peli alkaa. Joo. Nyt tasaat hengitykseen ja otat happea koneeseen. Tästä lähdetään rakentamaan tätä reeniä. Homma selvä. Ja sillä niin paljon kuin menee. Ja jos ei autoihin jää? Se on siellä sitten. Sitten sä palautusajan, niin sä purat niitä. Okay, jos on kaksi minuuttia siitä, kun se loppuu, niin sä aloitat seuraavan sarjan. Mielellään pitäisi saada takas tonne, että joudut purkaa välissä. No, se helpottaa. Nyt kuvaaja on ahkera poika kyllä. Oh. Tomi voi jees. Nähdään mennä sitten. Ensimmäisessä kunnon paineet. Hei, yksi juttu. Hila pelaa aikaa. Unohtu. Pelaa, unohtuu polvilla. Yksi juttu, mä käyn pissalla. Tuleeko sulla seuraavaksi pissahätä? Tulee. Onko sä käynyt katalla tänään? Olen. Hyvä. Kyykkyhän on siitä hyvä liike, että siinä jos on kakkahätä, niin ei ole enää sen jälkeen. Se hoituu samalla siinä kyykätessä. Niin. Kyllä. Katos tätä operaatiota. Helpottais tätä kannan pois. Nyt mennään. No niin. Painilla alas. Siinä. Teen. No katsotaan.
tässä olisi saanut olla pikkusen enemmän. En mä muistunut, että mä oon näin vahva. Niin. Se oli ihan yllätyksenä mullekin, että mä oon näin vahva. Se oli 2 minuuttia. Mä en laittanut heti kelloa päälle ihan oikeesti. Nyt kun se puhisee tuossa hetken aikaa, niin... No niin, kaikki pois mitä löytyy. Joo. Sun ilokseni vielä voin sanoa, että otetaan vielä yksi sarja, kun mä vauhtiin päästä, vaikka nyt mennäänkin vähän ulkopuolelle tästä meidän jutusta. Mutta saat vielä yhden kerran kyykätä. Oh yeah. Idea oli tää. Ekalla saada se kutonen. Noin kutonen. Sulla tuli 7. Ilmeisesti, tai olikin vastus, oli aavistuksen liian pieni. Sulla on tullut hyvä kunto. Eli jaksoit tehdä yllättävän hyvin ton kakkossarjan. Normaalisti tippuu vähän enemmän. Kyllä. Mutta jatkossa nyt kun tässä lähdetään tekemään, niin sinne laitetaan enemmän rautaa. Niin tässä tulee haastava metodi. Ja kun sä koko ajan joka viikko lisäät, eli nyt ensi viikoksi laitat tuohon 10 pinnaa vähintään lisää. 10 pinnaa. Jos se menee samalla lailla 3 sarjalla läpi, nyt se meni 2, nyt se menee 3, sä paat taas sen 10 pinnaa. Ja kun sä teet sitä muutaman viikon, niin jo, siellä rupeaa olemaan sitä rautaa. Sitten kun se ei tule enää, mä toistan saman seuraavalla viikolla. Niin kauan kun sä taas pääset eteenpäin. Okei. Okay. Siinä on tämän idean progressio. Joo, kyllä. Tosi saman tyylinen, millä mä tein silloin, kun mä olin niin sanotusti isoimmilla ja vahvimmilla. Ja sen takia mun mielestä onkin vitu järkevä homma. Koska mä tiedän, mun kohdalla se toimii. Ja jokaisen henkilökohtaisella tasolla aina jos voimataso nousee, sarjapainot, sarjat pitenee. Pihas kasvaa. Me tehdään tässä aavistuksen pidempään, mitä voidaan tehdä, mutta taas sitten mä haluan myös, että se jalkaan tulisi vähän lihaakin. Joo. Ja mä haluan, että sä et loukkaannu heti, kun mennään ihan maksimiin juttuihin. Kyllä. Hei! Hei, ilottelen vielä. Niilo sai ekstra sarja. Pytty sisään ja kirja. Aika nätti toi tommonen vartalon malli. X. Se lähtee heti, kun lähtee heti. Sä oot vetänyt kuitenkin nyt, että millä sä saisit sen 6 sieltä. Yes. Suurin piirtein. Sama päivä ikinä kyykkyä vetoa, mutta... Kaikkein uutena, mutta kokeilla. Kannattaa todellakin. Nythän... Vähän onko kokeilla kanssa jotain uutta. Uudet asiat, ne piristää, ne virkistää myös mieltä asiassa kuin asiassa. Et ota nyt tätä siitä. No onhan se totta. Mennään eteenpäin. Onhan se totta. Eikö ookin niillä? Ja nyt poikkeuksellisesti Niilo käyttää tuota, niin vedossa vanhaa vetopukua, koska selässä on ollut ongelmia. Niin hän on todennut, että se auttaa tukeen ehkäiseen sitä, tai turvaamaan sitä vanhalta vammalta, niin normaalisti sitä ei tietystikään käytetä, mutta niin kuin sanoin, tätä vähän säädetään myös sellaisiksi, että se on hänelle mahdollisimman paras ja ei altisteta loukkaantumiselle, niin hän käyttää tässä vetopukua. Se nää tulee. Mä en, niin kun, haluan myös teille sanoa, että tämä ei ole se, mitä täysin sinne prosessiin tulee. Mutta mä en ole niitä vielä hionnut loppuun asti, koska nyt on vasta se 7. päivä. Valmennus alkaa 25. päivä, mutta tässä on esimakua siitä. Todennäköisesti tähän tulee se, että me tehdäänkin 4 sarjalla se 14 toistoa. Okay, ei 16 on anteeksi. Niin nythän me oltaisiin tässä niin kuin oltu nippa nappa siinä. Kyllä. Eli
mutta tämä ideologia, ei takerrota liian yksityiskohtiin, niin tämä ideologia tulee sitten siellä käytäntöön ja vähän nielosalasta haistella. Hei, emme tullut huilaa! Mulla on vanha tämmönen... Tää on itseasiassa Mentula sun broidin vanha vitu kyykkytriko. Juhan vanha kyykkyriko. Mä käytän alaselkävamman takia vedossa. Ja mun prosessohjelma on muokattu just sitä varten mulle sopivaksi, että alaselkä on rikki ja sen takia toteutan vedon tällä. Niin kuin Niilollekin, niin kuin totta kai meillä prosessvalmennuksessa, niin pystytään auttamaan, jos on muita lajeja siinä rinnalla, niin kuin Niilollakin. Jos on vammoja, niin totta kai niihin ohjeistetaan ja tehdään pieniä säätöjä. Tämähän on hyvin, hyvin helppo säätö. Veto pysyy vetona ainoastaan Niilolla siis, että ainoastaan siellä on puku, joka tukee, koska hän kokee, että se auttaa siihen. Ja on ihan tyhmää ottaa se pois, kun hän on tottunut sillä vetämään. Niin. Mutta joka tapauksessa mahdollisuus on sitten 25.5. alkavassa valmennuksessa myös yksilöidä just jokaiselle sopivaksi, kun on, näitä, on vammoja tai on niitä toisia lajeja, mitä siinä kuntosalin rinnalla viedään. Ei ole kire. Reisistä vedän paikalleen. On niin saatavisut reidät. Sano vaan. On. Isot on. Isot. Ruvettaisiko niillä jo hommiin, kun sä oot niitä sun potkuhousuja siinä repinyt jo sen verran aikaa, että... Se on puolitoista tuntia. Niin, alkaa toi palautuminen ole sen verran suurta, että... Eli ihan samalla ideologialla tehdään maastaveto, ihan perinteinen maastaveto, kun äsken kyykkykin kolmella sarjalla. Pyritään saadaan 12 kasaan, jos saadaan, niin ensi viikolla sitten nostetaan vastusta. Nyt siellä on Niilo arvioinut semmoisen painon, millä se kutonen tulisi. Ja niin, katsotaan, mitä se sieltä jaksaa vetää. Tämä on hyvin helppoa. Vedetään se, mitä siellä tangossa on, niin monta kertaa kuin jaksetaan. No niin, sitten lähdetään. Tääkin vittu hankalata kykyn jälkeen tää vetäminen. Ei aina voi olla mukavuusalueella. Tästä vähän, vaikka onkin Suomen kovin puristusvoima, niin tarvii silti vähän mankkua. Mä leikkaan tuon pois. Joo, se ei vittu mainostamista. Kaksi vielä pitää tehdä vähintään. Puoli minuuttia aikaa. 450 kilogrammaa. Tankoja mies yhteensä. Kaksi on vedettävä vähintään, että menee läpi toi setti. Joo. Pitää se, mitä tulee. Joo. Aika tiheeseen tulee, kun tekee tämmösiä pääliikä tuntuu. Oh yeah. Okei, nyt on pääliikkeet tehty ja aletaan sitten vähän enempi
podaushommiin. Meillä on vielä tässä edessä hakkikyykkyä, prässiä. Ne tehdään vähän hankalemmilla tekniikoilla, lyhyillä palautuksilla, vähän suuremmalla volyymilla. Mennään vähän, nyt on käsitelty isoja rautoja, niin nyt painot tippuu, mutta ukko joutuu koville. Prässi, hakki. Ainoa mikä puuttuu on niilo. En tiedä. Tää on se kun hakee sen tuolla. Niilo pelaa aikaa. Niilo! Saiks sen saatana potkuhousun pois päältä? Meillä olisi hakki tässä ohjelman mukaan, mutta mennään prässiin. Aikaa hakea prässin paikka. Prässissä medium. Eli no sulla on tässä pieni levy. Ei pääse levyä tekemään, mutta hyvä. Hartioiden levyinen. No, on niin kapea levy. Piti juuri sanoa, että vihmalta jalat sit tonne. Sinne vaan pistä toi hartioiden levy sieltä. Noin vitun tolppiin. Sä voit sinne. Jokainenhan me nähdään itsemme, mitä me nähdään. No olehan toi nukka. Ei ku. Joo. Ilo pitää hommata tänne leveämpi prässi. Täytyy hommata oikein. Toi palikko. Okei. Jalkaprässi mediumilla ja tota... Mä rupesin jo tekemään. Joo, pumppa, pumppa. Yks. Kaks. Kontrolloi. Neljä. Viis. Kuus. Riittävä. Eiks saa aina mennä vaan. Yhdessä. Kymmenen, vielä vaan. Anna mennä. Yks toista, anna mennä. Tsekkaa taukoa ja jatketaan. 30. No vittu, 30. Minuuttia. Pulla, dallaspulla vittu tähän väliin nyt. Oletko sä ostanut meille dallaspulla? Säätänä. Ja hoppa. Kaikki mitä tulee. Jaa. Taas kontrolloi. Jaa. Ei vastapalloon työntöön. Mä menoa. Katsotaan mitä tulee. Ei tarvi laskea toista. Vielä tulee. Hyvä. No niin. Huilataan vähän aikaa. Ai vittu. Ei olisi pitänyt lähteä tähän hommaan mukaan. Saatana. Jalat levylle. Sama homma. Annahan mennä. Kaikki pois. No mennä vaan. Kaikki pois. Sitten jalat töihin. No niin, vielä vaan. Joo, vielä. Hyvä. Hyvä. Sitten on hakkikyykky. Ei. Mutta tällä kehittyy, lupa tällä kehittyy. Häh? Ei tällä niinku huvikseen voi tehdä. Jos ei tällä kehity, niin ei kehity vittu millään. Täällä kehittyy, mutta tehdään hommia. Se on selvä. Jos taas helppoa, niin kaikki olisi kunnossa. Jos olisi helppoa tai tulisi helppoa tai... Totani, eihän se ole sen arvosta. Ei mikään arvokas ole helppoa. On ihan oikeassa kyllä. Hakki tehdään kapealla. Ja se, että jos sulla nousee sillä kantapäät, niin anna nousta. Nyt mennään puhtaasti etureisille. Mediumilla kun me tehdään, niin sehän ottaa kokonaan itselle. Pidätkö koko ajan kantapäät ilmassa vai? Ei tarvitse pitää. Mutta jos nousee, niin ei haittaa. Jos nousee, niin se riippuu sun virkan. Ne on tuolla levyn alhaalla. Ei nyt ihan alhaalla, mutta alaosassa. Joo. Puhtaasti enempi. Välitellään vähän sissikyykkyä. Jes, selvä. Elikkä puhtaasti etureidellä. Tommoseen. Niin ei tarvi olla täällä, mutta tässä. Ja tästä näin. Työnnä polveen eteen. Ehkä me otetaan yksiä. Yksi vie pois. Etureidellä. No niin. Otan mun ajastimen tähän valmiiksi, että sä pääset pusettaan ajassa. Tosta lähtee. Joo. Kaikki. Kaikki. Tavoite on saada se 2015, se on se ohjeistus. Kun sä et etiin paljon, kun tulee. Joo. Samalla kontrolloi, ei vastapalloa. Lähet puristaan ylös.
Nopeutta saa olla, mutta kontrollia. Siellä vaan. Joo vielä. Nyt jää. Jalat suoraan, noin, hyvä. Se huomaa hyvin, kuinka sulla, kun tää on uusi ohjelma, niin tähän olisi voinut ottaa vähemmän painoa. Ois. Koska tuossa se teho on jo syöty, niin kuin mä sanoin, tankki oli täynnä silloin, kun sä olet kyykkää. Joo, mutta ei mitään, nyt meni mehut kyllä siihen. Joo, niin pitääkin mennä. Nyt vaan, nyt kiusataan sitä jalkaa niin paljon kuin mahdollista loppuun. Sehän kiva. Pissekkaa! Ei vittu. Idea on tässä, että painoja ei vähennetä, ensi kerralla ne laitetaan vaan oikein. Meillä vaan. Hyvä. Menoa. Mä oon täällä messissä. Vielä vaan. Ja kerran vielä. Heti alas. Jep. Vielä kerran. Jep. Puolimiin saat haukkoa ja... Last one. Viime. Toistojen määrällä ei enää tässä väliä, kunhan tiedät kaikki mitä löytyy. Mene vaan. Noniin. Alkaa olemaan treenin niinku heveen osuus tehty. Pikku happi ja jatketaan kuitenkin. Sitten reisikoukistus vielä viimeisenä. Sama idea. Painoille semmonen 12-15 toistoa. Tehdään hyvällä kontrollilla. Saa olla nopeutta. Viedään se failureen. Ei tarvi se, että montako toistoa tulee. Sille ei ole merkitys, kunhan antaa kaikkensa. Eli mennään sinne ihan loppuun asti. Helvaa! Kaikki pois. Hyvä. Taas se 30 sekkaa taukoa. Ja sit jatkat. Vastus pysyy samana. Taas kaikki pois. Älä mieti ja vasta toistoja, vaan teet vaan hyviä toistoja. Just noin. Versitiin penkissä. Hyvä. Hyvä kerran. Tähän loppuun. Joka toista pois. Anna menoa. Ja vielä. Vielä vaan. Hyvä. Se oli siinä. Yes. Tähän ohjelmaan kuuluu vielä, tehdään keskivartaloa, tehdään pohjetta. Mutta tota niin, nyt kun me lähdettiin tämä homma sisään, niin tämä oli tässä se. Sama idea jatkuu siinä taas sitten pohkeissa. 3 sarjaa tällä samalla idealla lyhyellä palautuksilla. Ja sitten olisi keskiroppaa, mutta sitten saat hinkannut nyt niin paljon taas boxing hommissa. Joo. Me ei tarvitse nyt sitä tehdä, mutta selvä. Tämmöstä. Iso kiitos. Tiukka setti. Vitun kova homma. No niin, nyt me ollaan reeni vedetty ja Niilo on ehjä ja sai hyvän ensi tuntuman, vähän esileikkiä siitä, mitä se tulee olemaan. Niin kuin aina, siinä oli kyykyssä vähän painojen hakemista, mutta ensi kerralla se osuu jo kerrasta niin kuin lähemmäksi sitä totta, josta pystytään lähteä rakentamaan sitä progressiota. Eli tämä reeni, mitä me tänään tehtiin, tämä koostuu kahdesta eri metodista. Tehdään ne muutama iso liike sillä progressiolla, mitä mä selitin tuossa 3 sarjalla. Yritetään kasata 12 toistoa, ja kun se saadaan,
niin silloin voidaan vastuksia nostaa seuraavaan viikkoon. Ja sitten tosi intensiivistä suoraa tekemistä. Otetaan 12-15 on se tavoitehaarukka. Siihen väliin tehdään 30 sekunnin palautuksilla aina kolme sarjaa eri liikkeitä. Tosi semmoinen intensiivinen. Se mikä tässä on, tässä tehdään isoja liikkeitä ja sitten tehdään, no tänään oli ne myös tehtiin niitä niin sanottuja volyymisarjojakin isoissa liikkeissä, mutta totta kai vastukset niissä putoilee ja niissäkin tänään taas, kun tehtiin ekaa kertaa, niin esimerkiksi hakissa, niin olisi voinut olla vähemmän painoa, että oltaisiin päästy siihen pidempään toistomäärään, mutta tämä on se idea. Tämä ei tule olemaan ihan just se, millä sit prosessissa mennään ja mikä Niilollekin tulee ihan lopulliseksi sitten, millä Niilokin lähtee tekemään, mutta tämä on esimakua siitä ja tämä on se ajatusmalli, millä me tehdään. Niin tänään pääsit maistamaan sitä. Paita on märkä. Paita on märkä, kova oli reeni ja niin kuin mä sanoin jo siitä, miten mä oon joskus treenannut, tässä on paljon samaa tyyliä. Mm. Tämä progressio on semmoinen asia, mikä toimii aivan saletisti kaikilla. Sitä ei voi kukaan kumota. Se on varma. Silloin kun voimataso nousee henkilökohtaisesti jollain, aina lihas kasvaa ja aina se lihas on parempi ja kovempi kuin edelliskerralla. Ja progressio kun toteuttaa, niin kehitys on takaisin. Tai vittu mitä se onkin. Kehitys on sata varma. Kyllä. Onhan se niin kuin se, mistä mä, tässä nämä on nopeita, intensiivisiä. Ne isotkin liikkeet tehdään 2 minuutin palautuksella. Se saattaa tuntua tässä, kun kyttäät kelloa ja katsot 2 minuuttia, että se on helvetin pitkä aika. Mutta ei se tossa on tullut pitkään, kun annat kaikki sen. Siinä kun kyykkyyn mennään ja sitten niin kuin mä tuossa sulle tuolla sanoinkin, että sitten kun alat tekemään tätä, niin se nopeutuu vielä itsessään se touhu sillä, että kun sä tiedät, että kun sä oot vetänyt, niin sä lähdet selkeän tekemään seuraavaa liikettä, oli se sitten hakki tai prässi. Niin nopeasti siirryt sinne ja alat tekemään, koska se kuuluu tähän ohjelmaan. Kyllä. Ja tuossa ylhäällä, kun mä selitin, että tänään me kellotettiin niitä, että pysytään niissä oikeassa, eihän se nyt ole, ei tarvitse räpeltää minkään ajanottolaitteen kanssa, vaan se puoli minuuttia, kun huilataan, niin sehän on vähän aikaa happea, ja se voi jopa laskea, jos tuntuu siltä. Joo, kyllä. Ja että se, että osaatko sä laskea ilman kelloa 30? Osaan mä nippanappaa. Okei. Elikkä se on niinku nää loppuun, niin siihen 20. 3 kertaa tää. Varpaat mukaan. Teekö sä? Aivan sitten varpailla. Sitten voi alkaa valmistaa. Kyllä, kyllä. Ja sä vois laittaa jotain muutakin pystyyn, niin tulee 21. Tai 20 ja puoli. Ei niin. Älä vähättele. Ei mä vähättele. Mä oon vaatimaton mies. Niin. Mutta tämmöstä rockia tehtiin tänään ja tätä on lisää tulossa ja sitä on lisää tulossa sitten kaikille, jotka haluaa tämmöistä, tätä reeniä. Tämä on vain yksi vaihtoehto, mitä prosessissa ylipäätänsä on. Siellä on muunkinlaista reeniä, mutta tämmöistä touhua on tarjolla sitten 25.5. alkaen. Lähden mukaan, sä haluat kehittyä. Minä haluan. Eihän tarvitse, kun mies penkkaa ja